Koronavirus on saanut ihmiset hulluna hamstraamaan. Seuraavassa siihen liittyvä tekemäni laulu. Näyttää kriisiajan käsi meidän parhaat huonot puolet. Jos et hamstraa näppejäsi kohta nuolet, ehkä kuolet. Mulle heti kaikki tässä, vessapaperia hieman. Hiki tulee hamstratessa ilman muuta, muut jää ilman. Yhdet auttaa naapureitaan, toiset alkaa hamstrailemaan. Kriisiajat erottavat jyvät akanoista. Itse suojelu on vaisto, jossa painaa oma etu. Sydämessä riehuu taisto, nostaa päätään vanha aatu. Yksi välittää vain elämästään, eikä lainkaan muista. Toinen auttaa lähimmäistään huolehtien muiden suista. Yhdet auttaa naapureitaan, toiset alkaa hamstrailemaan. Kriisiajat erottavat jyvät akanoista. Elon jäämistaistelu ei ole tämä elämämme, eikä mikään tappelu. Me jossa kaiken pidätämme itsellämme itsekkäästi tuijottaen omaa napaa. Toimi siksi tyylikkäästi jälppimään, sä olet vapaa. Yhdet auttaa naapureitaan, toiset alkaa hamstrailemaan. Kriisiajat erottavat jyvät akanaistaan. Kristinuskon juju on se, että jos joku pyytää paitaa, paidan lisäksi viitta pitää antaa, eikä leikki saitaa. Anna sille, joka pyytää, selkää sille, ei saa kääntää. Rautalangastako täytyy, vuori saarnaa meille vääntää. Yhdet auttaa naapureitaan, toiset alkaa hamstrailemaan. Kriisiajat erottavat jyvät akanoistaan. Kulkutaudit ei ole kristinuskon historiassa mikään uusi juttu. Kun Saksassa puhkesi 1520-luvulla musta surma, joka oli riivannut Eurooppaa ja koko maailmaa jo 1300-luvulta asti, Martin Luther kirjoitti ihmisten hamstrausinnosta. Ihmiset vievät asiat sellaisiin äärimmäisyyksiin, että käytännössä katsoen kielletään Jumalan olemassaolo. Ihmiset hamstraavat ikään kuin Jumala olisi kuollut. Koronaviruksen aika haastaa sinut ja minut kysymään itseltämme, luotetaanko Jumalaan myös näissä vaikeissa vaiheissa? Luotetaanko hyvän Jumalan huolenpitoon myös jokapäiväisen leivän suhteen? Neljännen paastonajan sunnuntain tämän viikon evankeliumitekstissä Jeesus sanoo, älkää tavoitelko katoavaa ruokaa, vaan katoamatonta. Sitä, joka antaa ikuisen elämän. Sitä teille antaa ihmisen poika, sillä isä, Jumala itse, on merkinnyt hänet sineetillään.
Jos me rukoillaan niin kuin Jeesus käski joka päivä rukoilemaan Isä meidän rukouksessa, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, niin luotetaan myös siihen, että taivaan Isä pitää huolen. Myös Espoonlahden seurakunnassa on elintarvikejakelua koteihin. Ota yhteyttä, halusitpa auttaa tai saada apua. Vähän uskoa kehiin. Kyllä luoja hulluistaan huolen pitää.